Mitä fuck? Auki mulle nyt sen. Auki mulle! Meitä video on monta GSSG-klipin. Valo, että mut itteni. Jäi. Kyllä nyt tää lämmitellään kauan. No joo. Mut. Mikä on? Mitä sä valita? Saiti lyks. Portaikos toinen? Se on kai siellä vasemmalla. Ei oo enää. Siitä. Täällä. Tässä on. No tuolla. Yks. 29. Missä pommi? Ah, tässä. Mikä on? Se oli siellä päässä, nyt se voi olla jossain ihan muualla päässä. Siis se oli siellä käytävällä. No ai ai ai. Aha, AK. Asen, tässä vasemmalla. Joo. Pommi päin. Toinen siihen vielä. Hello. Ai se tulis. 360. Mitä smokeita sä veet keravalla? Mäkin heitä smokeita. Mä en tiedä mistä sä oikein heität niitä. Niinku. Rehellisesti. 83 siellä. Noni. Toinen varmaan vasemman puolella. Siitä. Ok. Miks me pelataan päin?